Otetaan kädet mukaan ja ylistäkää Herra. Ylistäkää Herra taivas ja maa, enkelitkin taivassa riemuikaa. Oikein hyvää sunnuntai-iltaa kaikille ja Jumalan rauhaa. Istukaa hetkeksi, olkaa hyvä. Olemme erittäin iloisia siitä, että jälleen kerran Seinäjoella olemme saaneet pitää tällaisen tapahtuman Sytytä Suomi. Onko Suomi syttynyt? Oletko sinä syttynyt? Mahtavaa. Todella kiitos Jumalalle näistä päivistä täällä Lakeuksilla. Ja siunattuja olkoot kaikki, jotka ovat täällä käyneet meidän kokouksissamme mukana. Nyt heti tässä kokouksen alussa haluan
esittää lämpimät kiitokset kaikille meidän seurakuntamme ihmisille. Me olemme järjestäneet nämä juhlat kaikkia teitä varten. Täällä on valtaisa joukko ihmisiä, jotka ovat palvelleet eri tehtävissä. Äänentoistovalot ja nämä skriinit ja tekniikka. Ja voin mainita sieltä pari nimeä, Seppo Saranpää ja Pasi Huumarsalo. Annetaan näille miehille aplodit kyllä. Tämän jälkeen jätänkin kaikki muut nimet pois, mutta täällä on palvelleet kirjamyyjät, kolehdin kantajat, liikenteen ohjaajat, järjestysmiehet, siivousryhmässä palvelevat, rukouspalvelijat, musiikkiryhmät, lapsityön tekijät, kukkien hoitajat, majoittajat, emännät keittiössä ja niin edelleen. Meillä on ollut valtaisa väkimäärä ihmisiä töissä jälleen kerran ja lämmin kiitos kaikille. Ketään emme unohda. Annetaan hyvät aplodit kaikille työntekijöille, jotka täällä ovat meitä palvelleet ja tehneet mahdolliseksi tämän kaiken. Lämmin kiitos myöskin Areenan henkilökunnalle, jotka ovat auttaneet meitä täällä tarvittaessa, sekä toimitusjohtaja Esa Alajoelle. Meillä on erittäin hyvät yhteydet seurakunnassa tänne Areenaan päin ja yleensäkin meidän kaupunkimme johtoportaaseen saakka. Olemme iloisia tällaisesta yhteydestä ja me haluamme olla näkyvä seurakunta tässä kaupungissa. Julistaa evankeliumia Jeesuksesta. Ja on mahtava asia, että täältä Seinäjoelta on taas saanut lähteä todella ihmisiä, jotka ovat evankelistoja nyt omilla paikkakunnillaan. Joku sanoi, että eilenkin oli 12 linja-autoa täällä. He ovat jo ehkä osa menneet pois, mutta he menevät omille paikkakunnalleen. Ja tämä teemahan on ollut sytytä Suomi. Se on meidän tehtävämme sytyttää Suomi. Seurakunnan tehtävä, sen jäsenten tehtävä, sytyttää Suomi. Millä tavalla? Evankeliumin kautta. Evankeliumi on Jumalan voima. Se on sitä. Se on muuttumaton. Se kestää kaikissa ajan tuulissa ja myrskyissä. Evankeliumi Jeesuksesta, Kristuksesta. Mä pyydän nyt, että noustaan vielä kaikki seisomaan. Ja täällä on näitä rukousaiheita. Voi kun niitä on tullut taas tänne, vaikka kuinka paljon rukousliinoja. Mä pyydän veliä tulemaan siunaamaan nämä rukousliinat. Pastor Ponkke ja Sigrid, olkaa hyvä. Juha Ketola, olkaa hyvä. Ja mä pyydän Hyvä Sanoma ry:n toiminnanjohtaja Tapio Sopasta rukoilemaan. Ole hyvä Tapio, korota sinä äänesi. Ja me muut panemme käteemme näiden rukousaiheiden päälle. Jumalahan nämä kaikki on lukenut. Hän tietää, mitä tuskaa ja hätää näissä koreissa on tänään. Mutta me tunnemme Jeesuksen. Hän on parantaja. Hän on auttaja. Hän on ihmiskunnan ainoa toivo. Hän on sinun toivosi. Ja nyt rukoillaan yhdessä ja kohota käsi oikein näitä rukousaiheita kohden tänä iltana. Herra, Jeesus Kristus, meidän Herramme ja vapahtajamme. Herra, sinun puoleemme käännymme. Sinun nimeäsi me koroitamme, sillä mitä ikinä sinä tahdot, sen sinä teet. Herra, näet nämä rukouspyynnöt, jotka sisältävät paljon tuskaa, ahdistusta, kyyneleitä, murhetta, odotusta. Herra, kiitos siitä, että sinä olet voimallinen ilmestymään. Sinä et ole sidottu aikaan etkä paikkaan, vaan missä tahansa ihminen kääntyy sinun puoleesi. Sinä kuulet, sinä näet ja sinä vastaat. Herra, kiitos, että sinun henkesi, joka vaikuttaa tässä tilaisuudessa, vaikuttaa, Herra, myöskin näissä esirukouksien kohteissa. Ja kiitos ja ylistys ja kunnia tulee yksin sinulle, joka sen olet ansainnut. Kiitos, että tämä tilaisuus on sinun hyvässä hoidossasi, Pyhän Hengen johdossa. Amen. Olkaa hyvä ja istukaa. Nyt pyytäisin Lars Edbergia, meidän seurakuntamme yhtä solisteista, laulamaan meille tässä välissä kaksi laulua. Häntä säästää meidän
musiikkipäällikkömme Mertsi Kantonen. Olkaa veljet hyvät. Jumalan siunaus teille kaikille. Rauha. Ensimmäinen laulu on hymni, Pekka Simojon hieno laulu, joka puhuu rististä. Se paikka, mihin me saimme jättää meidän syntimme. Katsooko hän vielä ikkunasta vai nähdäkseen yhden eksyneen? Juokseeko hän vielä meitä vastaan, kun tuhlaja näkee palavan? Lausuuko hän vielä syytetylle, armahdetaan tänään kahdestaan? Antaako hän puhtaat vaatetylle, kun syntinen tulee itkien? Sama vanha ristinpuu, kaiken ylle kaareutuu. Risti vain, ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkimmekin häviää. Risti vain, jäljelle jää. Tietääkö hän, kuinka kaiken tuhlaa? Huomaako sen, kuinka harhailee? Kutsuuko hän silti minut juhlaan ja tullessaan kotiin uudestaan? Sama vanha ristinpuu, kaiken ylle kaareutuu. Risti vain, ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkimmekin häviää. Risti vain, jäljelle jää. Sama vanha ristinpuu, kaiken ylle kaareutuu. Risti vain, ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkimmekin häviää. Risti vain, jäljelle jää. Risti vain, jäljelle jää. Risti vain, jäljelle jää. Risti vain. Kiitoksia. Risti vain. Kiitos. Hyvät ystävät, nyt on mielenkiintoinen hetki seuraavassa. Ja nyt pitää olla turvavyöt kaikki kiinni. Nyt on historian havinaa, jota kuulette aivan kohta. Jotain erikoislaatuista. Reinhard Bonnkekaan ei ole tästä tietoinen.
Meistä vaan muutamat tiedämme sen. Markku Tuppurainen, Hyvä Sanoma ry:n toiminnanjohtaja. Sulle, Markku, mä annan kiitokseksi nahkavitosen. Kiitos. Omaks. Omaks. Veljes yhteyden merkiksi. Luovutan mikrofonin Markulle. Nyt on aika jännittävän hieno hetki. Pastori Reinhard Bonnke, me kunnioitamme sitä palvelutehtävää ja millä tavalla sitä olet suorittanut äärettömän paljon. Olet saanut olla miljoonille siunaukseksi ja olet miljoonia siunannut. Sinun elämäsi on ollut sellainen, joka innoittaa ja on innoittanut tekemään evankeliumin työtä. Me haluaisimme antaa sinulle sellaisen yllätyksen, joka ikään kuin tulee sinun menneisyydestäsi. Voisin sanoa tällä tavalla mies menneisyydestä. Ja kun tämä mies menneisyydestä tulee, niin pyydän siirtämään sinun katseen tuonne keskikäytävälle. Sieltä tulee mies, jonka nimi on sinun huulillasi hyvin usein. Hänen nimensä on Artur Kukkula. Ja tämä mies siunasi pientä Reinhard Bonnkea vuosikymmeniä sitten. Ja suomalainen mies ja suomalaisen miehen siunaus on jotakin sen kaltaista. Ja pyytäisi oikein, että te oikein profetaalisesti kohtaisitte tässä lavan keskiosissa. Ja me haluaisimme tänä yleisönä ja koko Suomena olla siunaamassa sitä palvelutehtävää, jota teette. Saanko pyytää teitä kaikkia nousemaan ylös? Ja kun te lähestytte toinen toisiaan, niin siinä lähestyy sukupolvet ja sukupolvien siunaus. Ja 99-vuotias Arturi Kukkula tulee tuomaan siunauksen sieltä vuosien takaa. Me haluamme, saanko pyytää Martti sinut, jos sopii, me haluamme Reinhard siunata, haluamme siunata sinua siinä palvelutehtävässä. Vaikka saattaa tuntua, että sinulla on jo vuosia, niin otimme vertailukohdan. Mies, joka on lukenut pitkästi 1000 kertaa Jumalan sanan ja osaa sen lähes ulkoa, eräänä päivänä laski kätensä sinun elämän ylle ja saako hän tehdä sen jälleen? Olit 11-vuotias poika ja sinun elämääsi laskettiin jotakin ja ne vuodet ovat olleet mielenkiintoisia ja meillä oli tämä ainutlaatuinen mahdollisuus ikään kuin tarjota sinulle tällainen uusi mahdollisuus ja uusi voitelu. Alleluja. Siellä jo faccine mai. Kleitseri Jeesus, eklatrafaana. Allako botten sten raplaige, uukutini matsen. Halleluja, kliiris Jeesus. Halleluja, prestana kamonut sain. Halleluja, olet sanonut kaikki mitä anotte, niin minä sen teen. Halleluja, siunaat vielä veljeni, hänellä on vielä tehtävää. Halleluja, aamen, aamen. Senatrukohde palaista mainen. Halleluja, halleluja, korkeimman kädestä. Halleluja, lähetettynä. Shodiklait, sorklait. Halleluja, Jeesuksen nimessä olet siunattu. Aamen, aamen. Halleluja, halleluja, halleluja. Amen. Halleluja. Yeah. I am deeply moved. Minä syvästi liikuttaa tämä. To meet Pastor Artur Kukkula. Tavata pastori Artur Kukkula. In 1951. 1951. He came to our church
in North Germany. Hän tuli meidän seurakuntaamme Pohjois-Saksassa. I was so hungry to receive the baptism in the Holy Spirit. Olin niin nälkäinen saada kokea Pyhän Hengen kasteen. And right there under his ministry Jesus filled me with the Holy Spirit. Ja juuri siinä hänen palvelustyönsä alla Jeesus täytti minut Pyhällä Hengellä. Yeah. I never needed a new anointing because the old one is still working very well. Enkä tarvitse uutta voitelua, sillä vanha voitelu toimii vieläkin erittäin hyvin. Hallelujah. Hallelujah. When you get the original, you need no copies. Kun saa alkuperäisen, ei tarvitse mitään kopioita. And I want to thank you Pastor Kukula for your obedience to come to Germany and to meet us there in that farmhouse and there Jesus did the miracle and got me going. Haluan kiittää Jumalaa siitä ja teitä, että olitte uskollinen, kun tulitte sinne Saksaan ja tapahtui tämä asia, joka on vieläkin pitänyt minut liikkeellä. You have a great share in the fruit of my ministry that the Lord has given me, and I pray that the Lord may bless and reward you for it. Teillä on suuri osuus siinä hedelmässä, jonka Jumala on antanut, ja rukoilen, että Jumala siunaa teitä. I want to continue to preach until I'm as old as you. Haluan jatkaa saarnaamista, kunnes olen yhtä vanha kuin te. Amen. Thank you very much. Thank you very much. Uskon, että me kaikki haluamme siunata tätä Jumalan miestä, Artur Kukkulaa. Kiitämme, taivaallinen Isä, sinun lähettiläistäsi, veljestämme, joka tätä maata ja aina maailman ääriin saakka on välittänyt evankeliumin voimaa, siunausta. Kiitos siitä, että hän sai olla välittämässä Pyhän Hengen kastetta Reinhard Bonnkelle, nuorelle pienelle pojalle. Kiitos Arturista, siunaat hänen päivänsä, ne kaikki, mitkä vielä edessäpäin hänellä on. Kiitos Jeesus tästä hetkestä. Kiitos Herra, kunnioitamme sinua tästä ja annamme sinulle tästäkin kaikesta ylistyksen, kiitoksen ja kunnian. Amen. Amen. I would like to say something. Haluaisin vielä sanoa jotain. The fire of the Holy Spirit I received on that day in 1951. Se Jumalan tuli, jonka sain ottaa vastaan silloin 1951. I have faithfully carried to the nations of Africa. Olen uskollisesti kantanut sitä Afrikan mantereelle. I want to say to brother Kukula. Ja haluan sanoa veli Kukkulalle, that I have seen, and my team, we are all witnesses, we have experienced how in one meeting 1 million people received the baptism into the Holy Spirit and spoke in tongues. Me olemme nähneet ja tiimini on todistaja siinä, kuinka yhdessä kokouksessa 1 miljoonaa ihmistä vastaanotti Pyhän Hengen kasteen. Amen. That little river has become a mighty river. Siitä pienestä joesta on tullut valtaisa virta. Hallelujah. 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 Wonderful.
Kiitoksia antamastanne lahjasta. Ei mene hukkaan se raha, jonka annat Jumalan valtakunnan työhön. Seuraavaksi saamme nähdä pienen otoksen Afrikasta ja siitä työstä, mitä evankelista Reinhard Bonnke tekee yhdessä hänen työtoverinsa kanssa, jolle hän on jo paljon antanut vastuuta Afrikassa, Daniel Kolenda. Me siunaamme tuota nuorta miestä, emme ole vielä tavanneet häntä, ehkä hänkin jonain päivänä on täällä Seinäjoella. Mutta nyt katsotaan tuo video. Tonight I will pray for you. And you will be set free from the yoke of fear forever. Today is your day of salvation. Now is your time of salvation. This week is your week of salvation. If you believe that tonight, shout hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tonight, you may come here as weak as can be. You will go home like a conqueror with Jesus inside of you. Cross, my friends, he took the punishment for your sins and the punishment for my sins. Is full of sin and you want the blood of Jesus to wash you inside, that is my first prayer. Then I want to pray for and with you now. My life to you.
Jesus! What a wonderful Jesus! He is alive! And because He is alive, all of us can live. And all of us can have eternal life here tonight. Hyvät aplodit Jeesukselle. Valtavaa, mitä saimme nähdä. Kiitos Jumalalle siitä. Ennen kuin pastori Ponkke tulee tälle paikalle, niin haluan vielä muistaessani kiittää nuorta sukupolvia, joka täällä on ollut edustettuna, Pekka Perho Thunder Baysta Kanadasta. Hän on julistanut nuorten kokouksissa ja tuolla seminaarissa. Samoin Ilkka Puhakka, joka täällä jossain istut vaimosi kanssa. Älä lähde, Ilkka, ennen kuin oot kokouksen jälkeen ottanut yhteyttä minuun. Mutta nyt, please. Thank you. Thank you. Praise God. Ylistys Jumalalle. Hallelujah. Halleluja. Jumala rauhaa. Very good. Amen. Amen. Kiitos Jeesus. That's about all. That's very good. Praise be to God. I want to say how grateful I am and how blessed I am to have been here with you in Seniokki. Haluan sanoa, kuinka kiitollinen olen ja kuinka siunattu olen, että olen saanut olla täällä kanssanne Seinäjoella. And my dear precious friend Martti Kallionpää. Rakas, kallisarvoinen ystäväni Martti Kallionpää. Over so many, many years. Ollut ystäväni monien, monien vuosien ajan. We've been young together, we have become old together. Olemme olleet nuoria yhdessä ja olemme vanhentuneet yhdessä. Older, not old. Vanhentuneet, emme ole vanhoja. And I want to thank you for the tremendous hospitality and everything we have received as a team. Thank you so very, very, very much. Haluamme kiittää kaikesta vieraanvaraisuudesta, jota olemme saaneet tiiminä kokea teiltä. Oikein paljon kiitoksia. And thank you for that wonderful sweater and the knife. Ja kiitos siitä jumpperista ja siitä veitsestä. I feel I'm now ready for a reindeer hunt. Nyt mä oon valmiina porometsästykseen. I'm deeply moved to meet here Pastor Kukkula. Syvästi liikuttunut olen, kun olen saanut tavata täällä Artur Kukkulan, pastorin. And, this was a very, very special moment. Thank you so much for coming. Tämä oli oikein erikoishetki minulle. Kiitoksia, että tulitte. And I have described the whole scene in my autobiography. Ja olen kertonut tässä oma elämäkerta kirjassani tästä tapahtumasta. Actually in great detail what happened to me when Jesus baptized me into the Holy Spirit. Itse asiassa oikein yksityiskohtaisesti kuvailen sitä, kun Jeesus kastoi minut Pyhällä Hengellä kirjassani. And you were the one who led us into that experience with the Holy Spirit. Ja te olette se, joka johti meidät tuohon kokemukseen Pyhän Hengen kanssa. This is absolutely wonderful. Thank you so much. Tämä on aivan suurenmoista. Kiitoksia hyvin paljon. Amen. Amen. So this is the last meeting. Tomorrow I'm returning home. Tämä on viimeinen tilaisuutemme. Huomenna palaan kotiin. I've been 2.5 weeks on the road. Olen ollut 2.5 viikkoa tien päällä. Africa, Sweden, Switzerland and Finland. Afrikka, Ruotsi, Sveitsi ja Suomi. And I'm very happy to have met you all here again. Ja olen oikein iloinen saadessani tavata teidät jälleen täällä. On your seats is this card. Siellä teillä penkeissänne on tämä kortti. And if you complete it, we will give you a free DVD of some similar scenes you have just
seen on this clip. Jos täytät tuon kortin, niin me lahjoitamme suurin piirtein samanlaisen DVD, mikä äsken näkyy tuolla kankaalla ilmatteeksi. So if you complete it and drop it at the booth at the back, you will receive it by mail. Jos täytät tuon kortin ja palautat sen tuonne meidän toimipisteeseemme tuolla nurkassa, niin lähetämme sinulle sen DVD. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. When Jesus said to that woman, kun Jeesus sanoi tuolle naiselle, go and call your husband, mene ja kutsu aviomiehesi, it is not known whether her husband came. Ei sitä tiedetä, tokko hänen miehensä tuli. But she brought everybody else's husband. Mutta hän toi kaikkien muiden miesten, muiden naisten aviomiehet. She overfulfilled her quota. Hän aivan niin kuin ylimääräisesti täytti sen oman osuutensa, sen pienen osuutensa. And the disciples and Jesus saw the crowd come. Jeesus opetuslapsineen näkivät tuon kansanjoukon tulevan. Those men from Sychar. Nuo miehet Syykarista. In those days they were all dressed in white garments. Siihen aikaan he olivat kaikki pukeutuneet valkeisiin vaatteisiin. To reflect the heat. Heijastaakseen tuota lämpöä. And Jesus said, lift up your eyes. Ja Jeesus sanoo, nostakaa silmänne. For I say to you, the field is white unto harvest. Sillä sadon korju on vaalennut valmiiksi leikattavaksi. That woman was hardly saved for an hour or two. Tuo nainen tuskin oli ollut pelastuksessa 1-2 tuntia. But I have learned a big lesson from that. Mutta olen oppinut suuren läksyn tuosta. Jesus saves sinners to save sinners. Jeesus pelastaa syntisiä, että syntiset pelastuisivat. Amen. Amen. And that makes room for all of God's people. Ja tämä antaa tilaa kaikille Jumalan kansalle. But I'm an evangelist. Mutta olen evankelista. And I want to bring you an evangelistic message. Ja haluan tuoda teille evankelistamaisen saarnan. And then I'm going to pray the prayer of salvation with those who really want to come to know Jesus Christ as their savior. Ja sitten rukoilen pelastusrukouksen niiden kanssa, jotka todella haluavat tulla tuntemaan Jeesuksen pelastajana. And after this we're going to pray for the sick. Tämän jälkeen rukoilemme sairaiden puolesta. Jesus heals. Jeesus parantaa. Amen. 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 Don't be shy. Don't be shy. Älä ujoile. Älä ujoile. Amen. Amen. Praise God. Okay, let's turn to John chapter 4. Sieltä käännymme Raamatusta Johanneksen evankeliumin 4. lukuun. John chapter 4 verses 5 to 30, please. It's a long reading, but I think it's worth a while. Johannes 4 jakeet 5-30, from 5 till 30. Yes. Niin hän tuli Syykar-nimiseen Samarian kaupunkiin, joka on lähellä sitä maa-aluetta, minkä Jaakob oli antanut pojalleen Joosefille. Ja siellä oli Jaakobin lähde. Kun nyt Jeesus oli matkasta väsynyt, istui hän lähteen reunalle ja oli noin 6. hetki. Niin tuli eräs Samarian nainen ammentamaan vettä. Jeesus sanoi hänelle, anna minulle juoda. Sillä hänen opetuslapsensa olivat lähteneet kaupunkiin ruokaa ostamaan. Niin Samarian nainen sanoi hänelle, kuinka sinä, joka olet juutalainen, pyydät juotavaa minulta samarialaiselta naiselta, sillä juutalaiset eivät seurustele samarialaisten kanssa. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, jos sinä tietäisit Jumalan lahjan, ja kuka se on, joka sinulle sanoo, anna minulle juoda, niin sinä pyytäisit häneltä, ja hän antaisi sinulle elävää vettä. Nainen sanoi hänelle, Herra, eipä sinulla ole ammennusastiaa, ja kaivo on syvä, mistä sinulla sitten on se elävä vesi? Et kai sinä ole suurempi kuin meidän isämme, Jaakob, joka antoi meille tämän kaivon ja joi siitä, hän itse sekä hänen poikansa ja karjansa. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, jokainen, joka juo tätä vettä, janoaa jälleen, mutta joka juo sitä vettä, jota minä hänelle annan, se ei ikinä janoa. Vaan se vesi, jonka minä hänelle annan, tulee hänestä sen veden lähteeksi, joka kumpuaa iankaikkiseen elämään. Nainen sanoi hänelle, Herra, anna minulle sitä vettä, että minun tulisi jano, eikä minun tarvitsisi käydä täällä ammentamassa. Jeesus sanoi hänelle, mene,
kutsu miehesi ja tule tänne. Nainen vastasi ja sanoi, ei minulla ole miestä. Jeesus sanoi hänelle, oikein sinä sanoit, ei minulla ole miestä. Sillä viisi miestä sinulla on ollut, ja se, joka sinulla nyt on, ei ole sinun miehesi. Siinä sanoit totuuden. Nainen sanoi hänelle, Herra, minä näen, että sinä olet profeetta. Meidän isämme ovat kumartain rukoilleet tällä vuorella, ja te sanotte, että Jerusalemissa on se paikka, jossa tulee kumartain rukoilla. Jeesus sanoi hänelle, vaimo, usko minua, tulee aika, jolloin ette rukoile isää tällä vuorella, ettekä Jerusalemissa. Te kumaratte sitä, mitä ette tunne, me kumaramme sitä, minkä me tunnemme, sillä pelastus on juutalaisista. Mutta tulee aika ja on jo, jolloin totiset rukoilijat rukoilevat isää hengessä ja totuudessa, sillä sen kaltaisia rukoilijoita myös isä tahtoo. Jumala on henki, ja ne, jotka häntä rukoilevat, niiden tulee rukoilla hengessä ja totuudessa. Nainen sanoi hänelle, minä tiedän, että Messias on tuleva, hän, jota sanotaan Kristukseksi. Kun hän tulee, ilmoittaa hän meille kaikki. Jeesus sanoi hänelle, minä olen se, minä, joka puhun sinun kanssasi. Samassa hänen opetuslapsensa tulivat ja he ihmettelivät, että hän puhui naisen kanssa. Kuitenkaan ei kukaan sanonut, mitä pyydät tai mitä puhelet hänen kanssaan. Niin nainen jätti vesiastiansa ja meni kaupunkiin ja sanoi ihmisille, tulkaa katsomaan miestä, joka on sanonut minulle kaikki, mitä minä olen tehnyt. Eihän se vain liene Kristus. Niin he lähtivät kaupungista ja menivät hänen luoksensa. Amen. Amen. This woman was a great debater. Tämä nainen oli mahtava väittelijä, keskustelija. Religious questions were her hobby. Uskonnolliset kysymykset olivat hänen harrastuksensa. Just arguments about religion. Väitteitä uskonnosta. I'm an evangelist. I bump into people like that all the time. Olen evankelista ja törmään jatkuvasti tämän kaltaisiin ihmisiin. One man said to me, if God is almighty, then let him square a circle. Jos Jumala on kerta kaikkivaltias, niin tehköön ympyrämäisen neliön. Now such nonsense. Tollaista hölynpölyä. I said to him, God is in charge of possibilities, but he is not in charge of stupidities. Jumala on kyllä vastuussa mahdottomuuksista ja mahdollisuuksista, mutta ei typeryyksistä. It's just questions to evade Jesus Christ. Nämä ovat vain kysymyksiä vältellä Jeesusta Kristusta. Why does God allow suffering? Miksi Jumala sallii kärsimyksiä? Now that is a question. No se on kysymys. Maybe I think it's the wrong question. Mutta minä ajattelen, että se on väärä kysymys. Why does God allow suffering? Miksi Jumala sallii kärsimyksiä? Most of the human ills are man-made. Ja suurin osa ihmiskunnan sairauksista ovat ihmisten tekemiä. They're not made by God. Ei Jumala ole niitä tehnyt. They are made by ourselves. Me olemme itse tehneet ne. And then, ja sitten God allowing suffering. Jumala sallii kärsimyksiä. After he sent his only begotten son to suffer for us. Sen jälkeen, kun hän lähetti ainosyntyisen poikansa meidän puolestamme kärsimään. Isaiah says he was afflicted by our affliction. Jesaja sanoo, että hänet haavoittivat meidän rikkomuksemme. He suffered for us. Hän kärsi meidän puolestamme. And if we suffer. Ja jos me kärsimme. In Germany the press one day asked me, why does God allow suffering? Kerran Saksassa lehdistön ihmiset kysyivät minulta, miksi Jumala sallii kärsimyksen? I said it's the same if you ask the German minister of transport why he allows accidents on the German autobahn. No se on ihan sama kuin kysyisi Saksan liikenneministeriltä, että miksi hän sallii onnettomuuksia autoteillä. The minister will say, wait a minute, I take exception to your question. No ministerihän sanoo, että hetkinen, että tässähän on merkillinen kysymys, poikkeus. We have something that we call traffic rules. Meillähän on jotain, jonka nimi on liikennesäännöt. And every time a traffic rule is broken, suffering may occur.
joka kerta kun liikennesääntö rikotaan, voi tapahtua ja ilmestyä kärsimys. Now I'm telling you this. Nyt sanon teille tämän. God has also given us a book. Jumala on myöskin antanut meille kirjan. He is our creator. Hän on meidän luojamme. And if we go against the rules of this book, the Bible, jos me menemme vastoin tämän kirjan sääntöjä, Raamatun sääntöjä, suffering will happen. Kärsimys tulee tapahtumaan. That's why many people suffer. Siksi monet ihmiset kärsivät. You see, if you buy yourself a new washing machine, ja katsos, jos ostat itsellesi uuden pesukoneen, you won't just start off in a minute. Et sinä vaan laita sitä käyntiin minuutissa. You are going to study the manual. Sinä tutkit sen ohjekirjan. Because you don't want to turn the knob the wrong way and break the new machine at once. Et sinä haluat kääntää sitä nappia väärään suuntaan ja rikkoa konetta välittömästi. You want to do just what is right to get good service out of that washing machine. Haluat toimia juuri niin kuin on oikein, että saat hyvän palvelun siltä koneelta. God has given us the Ten Commandments in his book. Jumala on antanut meille 10 käskyä kirjassaan. And when God says, ja kun Jumala sanoo, you shall not commit adultery, älä tee aviorikosta, he does not say it to spoil our fun. Ei hän tee sitä vain pilatakseen meidän huvimme. He knows that if we do it, something breaks inside of us. Hän tietää, että jos me teemme sen, jotain murtuu sisällämme. The laws in the Bible, the Ten Commandments, are love laws. No, lait Raamatussa 10 käskyä ovat rakkauden käskyjä ja lakeja. Our Creator knows how our psyche is constructed. Meidän luojamme tietää, kuinka meidän psyykkeemme on rakennettu. And if we ignore the word of God, jos emme välitä Jumalan sanasta, we will suffer. Me joudumme kärsimään. But not because God allows it. Mutta ei siksi, että Jumala sen sallii. We suffer because we ignore his word. Me kärsimme, koska laiminlyömme hänen sanansa. People don't, they don't want to break their computer. Ei ihmiset halua rikkoa omia tietokoneitaan. They don't want to break their heating system. Eivät he halua rikkoa lämmityssysteemejään. But they don't mind to break their psyche. Mutta eivät he välitä psyykkeensä rikkoontumisesta. This woman was of that kind. Tämä nainen oli sen kaltainen. Always evasion. Aina pujottelemassa, välttelemässä. Religious questions to evade the heart of the matter. Uskonnollisia kysymyksiä välttääkseen asian ytimen. One man said to me, yksi mies sanoi minulle, he said, I don't like the Bible. Hän sanoi, että en pidä Raamatusta. He said, it's too old. Sanoi, että se on liian vanha. An old book. Vanha kirja. I don't like the Bible. En pidä Raamatusta. The moment something struck me. He sinä hetkessä jokin iski minuun. I said to him, mister. Mä sanon hänelle, hyvä herrasmies. If a telephone directory gives me all the correct numbers, I don't mind how old it is. Jos puhelinluettelo antaa minulle kaikki oikeat numerot, en välitä siitä, kuinka vanha se puhelinluettelo on. Because every time I pick a number from that book, sillä joka kerta kun poimin numeron siitä kirjasta, I'm getting through. Minä pääsen läpi. And you know what? Tiedätkö mitä? Every time I open the Bible, joka kerta kun avaan Raamatun, no matter which page, ei väliä miltä sivulta, I'm getting through to the throne of God. Pääsen läpi Jumalan valtaistuimelle saakka. Amen. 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 Just evasions. Tällaisia välttelyjä. Evasions. Välttelyjä, kaarteluja. One day I had a knock on my office door. Kerran joku koputti toimiston ovelleni. In walked a gentleman from one of Germany's public television channels. Ja sieltä tuli ihminen sisään, joka oli yksi näitä Saksan julkisen kanavan edustajia.
And he quoted the Bible to me. Ja hän sitten siteerasi Raamattua minulle. And I thought he must be a failed theologian. Ja mä ajattelin, että siinä on epäonnistunut teologi. So I said to him, have you studied theology? Ja mä kysyin häneltä, että oletko opiskellut teologiaa? No, he said, not theology, philosophy. Ei teologiaa, vaan filosofiaa. He said, theology is limited, philosophy is open. Teologia on rajoitettua ja filosofointi on avaraa. He said, Bible truth just limits you. Raamatun totuudet vain rajoittavat sinua. The moment it struck me. Sillä hetkellä jokin iski minuun. I said, you know, he kept saying, I am free, I am open, I am free. Hän jatkuvasti sanoi, että minä olen avoin, minä olen vapaa, minä olen avoin. I said to him. Sanoin hänelle. You are as free from God as a ship that is free from water and stranded on a sandbank. Sä olet yhtä vapaa Jumalasta kuin laiva alus on vapaa vedestä ja on siellä rannalla yksinään. I don't want to be free from God. En halua olla vapaa Jumalasta. In him we live and move and have our being. Hänessä me elämme ja liikumme ja saamme olemuksemme. We are not stuck on a sandbank. Emme me ole siellä jollakin hiekkasärkällä jumissa, Jesus, niin kuin se laiva. We are on our way to heaven. Vaan Jeesuksessa olemme matkalla taivaaseen. Amen. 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 Now, let me come to the heart of the matter. Nyt menkäämme tuohon asian ytimeen. Jesus is not a religionist. Jesus is a savior. Ei Jeesus ole uskonnollinen, vaan hän on pelastaja. I want to tell everybody and I pray that you may never forget it. Haluan sanoa kaikille ja rukoilen, ettet ikinä unohda sitä. Jesus did not come to save religion. Jesus came to save people. Jeesus ei tullut pelastamaan uskontoa, hän tuli pelastamaan ihmisiä. Jesus is after people. Jeesus on ihmisten perään. He is after you. Hän etsii sinua. He wants to save you. Hän haluaa pelastaa sinut. And he wants to bless you. Hän haluaa siunata sinua. The human heart, allow me to say that. The human heart is like a dammed lake. Ihmissydän, sallikaa mun sanoa tämä, se on niin kuin tuollainen tekoallas padottu järvi. There are huge lakes. I know Finland has huge lakes, but they are mostly natural lakes. Tiedän, että Suomessa on paljon järviä, suuriakin, mutta ne on luonnonjärviä. When I think of Lake Lanier in America, ja kun ajattelen Amerikassa Lake Lanieria, sitä järveä, it's a huge lake, but it's artificial. It's a dammed lake. Se on valtaisa järvi, mutta se on tekojärvi, se on tuollainen padottu järvi. Now, nyt, when you look at that peaceful surface of that lake. Kun katsot sitä tyyntä pintaa siitä järvestä, you get feelings of peace. Saat rauhan tunteita. Oh, it's wonderful. Oh, tää on suuremmoista. But, mutta, there's a big problem. On suuri ongelma. There's a big problem. On suuri ongelma. We just see the surface. Me näemme ainoastaan pinnan. But Jesus looks right through to the bottom. Mutta Jeesus katsoo suoraan läpi pohjaan. And at the bottom of that lake of the human heart. Ja siellä ihmissydän järven pohjassa is a lot of garbage. On paljon roskaa. A lot of garbage. Paljon roskaa. Jesus said to that woman. Jeesus sanoi naiselle. Go and call your husband. Mene ja kutsu aviomiehesi. She said, wait a minute. Nainen sanoi, odota vähän. This is not church the way I know. Ei tää on sellainen seurakunta, jonka minä tiedän. Go and call your husband. Mene ja kutsu aviomiehesi.
5 husbands you have had, and the one man you are living with now is also not your husband. 5 miestä sinulla on ollut, ja sen, kenen kanssa nyt elät, ei myöskään ole aviomiehesi. She was shocked. Nainen oli sokissa. The stranger knew what the secret was at the bottom of her heart. Tuo tuntematon ihminen tiesi, mikä naisen sydämen pohjan salaisuus oli. She lived an immoral life. Nainen eli moraalitonta elämää. Go and call your husband. Mene ja kutsu aviomiehesi. But that moment, something fantastic happened. Mutta tuona hetkenä jotakin fantastista tapahtui. Can I tell you? Voinko sanoa teille sen? Can I tell you? Voinko sanoa sen? Hello. Hello. I'll tell you anyway. Mä sanon sen kuitenkin. That moment. Tuona hetkenä. Jesus pulled the plug. Jeesus otti johdon irti. At the bottom of the lake. Sieltä sen korkin, sieltä pohjasta, järven pohjasta. And all the rubbish. Ja kaikki roska. All the garbage. Kaikki roska. Began to drain. Se kuivui, tuli the näkyviin. Dirty bottom began to empty. Ja se likainen pohja alkoi tyhjentyä. All uncleanness. Kaikki epäpyhyys. Adultery. Aviorikos. Perversions. Perversiot. Vile lusts. Kaikenlainen vihomielisyys, vihan ja lihan himot. Deception. Ja kaikki petollisuus. Hypocrisy. Tekopyhyys. Hate. Viha. Injustice. Epäoikeudenmukaisuus. Fraud. Ja huijaus. Unrighteousness. Epävanhurskaus. Bitterness. Katkeruus. And all the poison that had collected there. Ja kaikki se myrkky, joka oli sinne kokoontuneena, was washed out. Se pestiin pois. Jesus had pulled the plug. Jeesus oli vetänyt sen korkin ylös. Fresh water was flowing in. Ja tuoretta vettä tuli sisään. Living water that Jesus had prophesied about. Elävä vesi, josta Jeesus oli profetoinut. All the poison of one's old own life. Kaikki tuo vanhan elämän vanha myrkky. Just vanishes. Se vain katoaa. And all things new flow towards you. Ja kaikki uudet asiat tulivat kohti. I don't know what troubles you. En tiedä, mikä sinua vaivaa. I don't know what poison addicts you. En tiedä, mikä myrkky on sinun ongelmasi. I don't know how you came into this sports hall. En tiedä, kuinka tulit tähän urheilutaloon. But I know how you can leave it, this sports hall, if you want. Mutta tiedän, kuinka voit lähteä täältä urheiluareenalta, jos haluat. Give Jesus a chance to pull the plug in your life. Anna Jeesukselle tuo mahdollisuus vetää se korkki irti sieltä. And the old will pass away. Ja vanha katoaa. And all things will become new. Ja kaikki tulee uudeksi. That woman. Tuo nainen. Had such a mighty experience. Hänellä oli valtaisa kokemus. She even forgot her water pot at the well. Hän jopa unohti vesiastiansa lähteelle. In the meantime, multitudes have forgotten their water pots at the well. Ja kansan joukot olivat unohtaneet sen jälkeen ammennusastiansa lähteelle. Today you will be saved and you will forget the old torments you have been exposed to. Tänä iltana pelastut ja unohdat ne kidutukset, joihinka olet ollut niinku avoimena. Hallelujah. Hallelujah. Only Jesus saves. Vain Jeesus pelastaa. There's nobody else to save us. Ei ole ketään toista, joka pelastaa. Nobody. Ei ketään. You can look where you want. Voit katsoa mihin suuntaan hyvänsä. I always say in Africa. Aina sanon Afrikassa. No
other religion can take the cross away from us Christians. Ei mikään toinen uskonto voi ottaa ristiä pois meiltä kristityiltä. Why not? Miksi ei? Because nobody else. Koska ei kukaan toinen. Absolutely nobody else died on the cross for the sins of the world but Jesus. Sillä ehdottomasti ei kukaan kuollut ristillä ihmiskunnan syntien tähden paitsi Jeesus. There is no other savior. Ei ole ketään toista pelastajaa. Jesus saved that woman. He saved me and today he's here to save you. Jeesus pelasti tuon naisen, hän pelasti minut ja hän on täällä tänään pelastaakseen sinut. Amen. Amen. I tell you why I preach the way I preach. Mä kerron teille miksi saarnaan niin kuin saarnaan. I preach passionate because I've got something to be passionate about. Minä saarnaan intohimoisesti, sillä minulla on jotain josta olla intohimoinen. I preach with passion because your life will change today. Minä saarnaan intohimolla, koska elämäsi muuttuu tänään. Say amen. Sano amen. I asked somebody, I said, are you saved? Kerran kysyin joltakin, oletko pelastettu? He said to me, I belong to that and that church. Hän sanoi mulle, että kuulun siihen ja siihen seurakuntaan. Okay. Okay. I asked somebody else, are you saved? Kysyin joltakulta toiselta, oletko pelastunut? He said, I belong to the other church, which is more holy. Ja hän sanoi, kuulun siihen toiseen seurakuntaan, joka on enemmän pyhempi. I still asked somebody else, are you saved? Vielä kysyin joltakulta, oletko pelastettu? He said, I belong to the most holy church. Hän sanoi, että mä kuulun kaikkein pyhimpään seurakuntaan. And then it struck me. Ja silloin se jotain iski minuun. Please listen to me. Kuunnelkaa nyt. I have nothing against churches. They have their God-given role to play. Minulla ei ole mitään seurakuntia vastaan. Niillä on Jumalalta tullut rooli, joka täytyy tehdä. Tehtävä. There's one thing a church is never meant to do. Mutta on, according to the scripture. Mutta kirjoitusten mukaan on yksi asia, että seurakunta ei ole tarkoitettu tekemään ja toimimaan. No church can save us. Ei mikään seurakunta voi pelastaa meitä. No pope can save us. Ei mikään paavi voi pelastaa meitä. No pastor, no evangelist, no bishop can save us. Ei pastori, evankelista, piispa voi pelastaa meitä. Because none of them died for us. Sillä ei yksikään heistä kuollut puolestamme. The church didn't die for us. Ei seurakunta kuollut puolestamme. The pope didn't die for us. Ei paavi kuollut puolestamme. No preacher died for us. Ei mikään saarnaaja kuollut puolestamme. Now let me tell you the name of the one who did die for us. Mutta haluan sanoa hänen nimensä, joka kuoli kyllä puolestamme. His name is. Hänen nimensä on Jesus. Jeesus. Again. Sanokaa ääneen. Jeesus. Again. Vielä. Jeesus. And because Jesus died for us, that's why only he can save us. Ja sen tähden, että Jeesus kuoli puolestamme, vain hän voi meidät pelastaa. If you trust somebody else to save you, when you die, you will be very sorry because you will realize your mistake. Jos luotat johonkuhun toisen, niin kuollessasi olet hyvin murheissasi ja huomaat tehneesi virheen. If I could today. Jos voisin tänään. I would love to put my arm around your shoulder. Laittaisin käteni hartioillesi. And say, please allow me. Ja sanoisin, että sallithan. To lead you to Jesus. Johtaa sinut Jeesuksen luo. It's my greatest honor and privilege. Se on suurin kunniani ja etuoikeuteni. Jesus will save you as he saved that woman. Jeesus pelastaa sinut niin kuin hän pelasti sen naisen. Hallelujah. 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 Allow Jesus to pull the plug. Salli Jeesuksen vetää se tulppa irti. Allow Jesus to pull the plug. Salli Jeesuksen vetää tulppa irti. Jesus is not the policeman. Ei Jeesus ole poliisi. He didn't come to arrest sinners. Ei hän tullut pidättämään syntisiä. He came not to take them to prison. Ei hän tullut viedäkseen heidät vankilaan. He said, I have come to set the prisoners free. Jeesus sanoi, minä olen tullut päästämään vangitut vapauteen. He's not a policeman. Ei, hän ole poliisi. He is the savior. Hän on pelastaja. He is the savior. Hän on pelastaja. Jesus does not
shame us. He saves us. Ei Jeesus nolaa meitä. Hän pelastaa meidät. He's not going to point his finger at you. Ei hän osoita sormellaan sinua. You are a big sinner. Ja sanoo, että sinä olet suuri syntinen. No, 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 ei, no. Ei. He's not here to shame you. He's here to save you. Ei hän ole täällä nolatakseen sinua, vaan pelastaakseen sinut. Amen. Amen. Is Jesus wonderful? Eikö Jeesus olekin suuremmoinen? Hallelujah! Hallelujah! Let him pull the plug. Anna hän päästää tulppasi irti. You must give him the permission to do so. Anna hänelle tuo lupa tehdä niin. Because nobody is saved against his will. Ei koska ei ketään pelasteta vastoin hänen tahtoaan. Nobody is being kidnapped to heaven. Ei ketään kidnappata taivaaseen. You've got to give your approval, your permission. Sinun täytyy antaa oma hyväksyntäsi ja lupasi. Jesus. Jeesus. I want your help. Haluan apusi. Pull the plug in my life. Vedä tulppa irti elämästäni. And drain all the poison of sin. Ja anna kaikki synnin myrkky huuhtoutuu pois. Out of my brain. Minun aivoistani. Break the chain in my brain. Murra kahle aivoissani. Deliver me from all compulsions. Vapauta minut kaikista kouristuksista pakoista. And he will do it. Ja hän tekee sen. And you will know the difference. Ja tulet huomaamaan eron. Hallelujah. Hallelujah. What a wonderful gospel. Mikä ihana evankeliumi. I still want to tell you a little story. Vielä haluan kertoa teille pikku tarinan. I was preaching in America somewhere. Saarasin jossain päin Amerikkaa. And there were about, well, quite a big crowd. Ja siellä oli aika suuri määrä ihmisiä paikalla. I was preaching here. Saarasin tässä. And over there I saw a young man. Ja tuolla päin näin nuoren miehen. He kept staring at me. Ja hän tuijotti minua. Like this. Tähän tyyliin. Wow, I'm not used to that. Wow, en mä ole tommoseen tottunut. He kept staring. Hän oikein tuijottamalla tuijotti. And I looked once. Ja katsoin kerran. I looked twice. Toisen kerran. I looked three. Kolmannen kerran. And the Holy Spirit said to me. Ja pyhänkin sanoi minulle. This young man. Tuo nuori mies. Is going to get saved today. Hän pelastuu tänään. He had a hairstyle that was awesome. Hänellä oli sellainen hiustyyli, joka oli tosi niin kuin erikoinen. His hairstyle was like this. Se oli suuri kokoinen, tämän tyylinen. As we used to say, it looked like an explosion in a mattress factory. Ja se, me niin kuin tavataan sanoa, että se näytti vähän niin kuin olisi käynyt räjähdysmattotehtaalla. He had scrubby clothes on. Ja hänellä oli tuollaiset repalaiset huonot vaatteet. I made an altar call. Esitin alttarikutsun. Many came forward to receive Jesus. Monet tulivat esille vastaanottamaan Jeesuksen. I looked for him. Ja etsin häntä. He was gone. Hän oli pois. I couldn't see him. En pystynyt näkemään häntä. I was so disappointed. Olin niin pettynyt. Where is he? Missä hän on? I could not have missed him. Miten mä en näe häntä? Hukkasinko hänet? My wife and I, we went to our hotel. Sitten vaimoni kanssa menimme hotelliin. At midnight I was sitting on my bedside, ready to go to bed. Keskiöllä istuin siinä vuoteellani valmiina menemään nukkumaan. When the phone rang. Kun puhelin soi. The reception said here is a young man who urgently needs to see you. Ja sieltä resepsionista sanottiin, että täällä on nuori mies, joka kiireesti haluaa tavata sinut. I thought maybe it's him. Ajattelin, että ehkäpä se on hän. I quickly dressed. Ja nopeasti pukeuduin. I went to the reception. Ja juoksin sinne vastaanottoon. Who was there? Kuka siellä oli? We sat in the corner. Ja me istahdimme nurkkaan, nurkkapöytään. He poured out his heart. Hän vuodatti sydämensä. How he was abused as a child. Kuinka häntä hyväksi käytettiin lapsena. All the misery he had suffered. Kaikki kurjuus, josta hän oli kärsinyt. I listened to him a solid half an hour. Kuuntelin häntä puoli tuntia. And then I said, may I say something? Sitten sanoin, saanko sanoa jotain? And I talked to him about Jesus. Ja puhuin hänelle Jeesuksesta. Who was there right that moment? Joka oli siinä juuri sillä hetkellä.
to remove all that poison that had collected in his young life. Poistaakseen kaiken sen myrkyn, joka oli kokoontuneena, koottuna hänen nuoreen elämäänsä. We knelt there. Polvistuimme siellä. I led him to Jesus. Johdin hänet Jeesuksen luo. He left with many tears in his eyes. Hän lähti monia kyyneleitä silmissään. Next day, the next meeting. Seuraavana päivänä seuraavassa kokouksessa. I now was looking for him. Nyt etsin häntä. I was looking for this one. Mä etsin tätä. But he wasn't there. Eikä hän ollut siellä. Suddenly, yhtäkkiä. There he was. Siinä hän oli. He had a haircut. Hän oli käynyt leikkuuttamassa hiuksensa. His clothes were washed. Vaatteensa olivat pestyt. He did this to me. Ja hän teki minulle näin. I did this. Mä tein näin. When I called the people forward. Ja kun kutsun ihmiset esille. He was gone again. Taas hän oli pois. I was with my wife in my room late at night. Ja oli vaimoni kanssa huoneessa myöhään illalla. When the phone rang again. Ja jälleen puhelin soi. I said to my wife, I think it's him. Mä sanoin vaimolle, että taitaa olla se kaveri. Yes, it was him. Ja kyllä hän se oli. Waiting for me at the reception. Odottaen minua vastaanotossa. I quickly dressed. Nopeasti pukeuduin. He said to me, Reverend Bonke. Hän sanoi mulle, pastori Bonke. Jesus truly saved me yesterday. Jeesus totisesti pelasti minut eilen. But I've come back. I want the Holy Spirit. Mutta olen tullut takaisin. Haluan pyhän hengen. I said, thank God this won't take as long as yesterday. Ja sanoin, kiitos Jumalalle, tämä ei kestä niin kauan kuin eilen. I said, kneel down. Mä sanoin, polvistu. I laid my hands on him. Laitoin käteni hänen päälleen. He erupted in new tongues. Ja hän purskati puhumaan uusin kielin. He was shouting in new tongues. Ja hän siellä uusin kielin puhui. Everybody in the reception thought that this they had to call the ambulance. Jokainen siellä vastaanotossa ajatteli, että täytyy kutsua ambulanssi. You will never believe what I did. Ette ikinä usko, mitä tein. Mä tein. I couldn't quiet him. Enkä saanut häntä hiljaiseksi. This is what happens when Jesus pulls the plug. Tätä tapahtuu, kun Jeesus vetää tulpan irti. Hallelujah. Hallelujah. And he wants to do it in your life right now. Ja hän haluaa tehdä sen elämässäsi juuri nyt. Don't evade the only one who can save you. Älä välttele tuota ainoa, joka voi sinut pelastaa. Don't evade him. Älä välttele häntä. Come to him. Tulee hänen luokseen. You will have your reception. Saat oman vastaanottosi. Jesus will have his reception of you. Jeesus ottaa sinut vastaanotossaan vastaan. Right now. Juuri nyt. If you say yes. Jos sanot kyllä. Let's close our eyes in prayer. Laitetaan silmät kiinni ja rukoillaan. Lord, I want to thank you. Herra, haluan kiittää sinua. From the bottom of my heart. Koko sydämeni pohjasta. That you are here to save. Että olet täällä pelastaaksesi. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. That your eyes look right to the bottom of our lives. Että silmäsi katsovat suoraan elämämme pohjaan. You know what nobody else knows. Sinä tiedät, mitä kukaan toinen ei tiedä. You know what torments us. Tiedät, mikä meitä kiduttaa. But Lord, you are here. Kiitos, että olet täällä. To drain the old, poisonous, sinful life. Huuhtoaksesi pois vanhan myrkyllisen elämän. And to fill our lives with living waters. Ja täyttääksesi elämämme elävällä vedellä. Waters of eternal life. Iankaikkisen elämän vesillä. I pray for young, I pray for old. Rukoilen nuorten, vanhojen puolesta. Let nobody miss this reception that you offer now. Älköön kukaan hukatko ja menettäkö tätä vastaanottoa, joka sinulla on nyt. And while all our heads are bowed. Nyt kun kaikkien päät ovat kumartuneena rukoukseen. We are in the holy presence of the Lord. Me olemme Herran pyhässä läsnäolossa. I'm asking.
Minä pyydän, kysyn. Who's here this evening? Kuka on täällä tänä iltana? You want to say Jesus? Ja haluat sanoa Jeesus. Pull the plug in my life. Vedä tulppa irti elämästäni. And drain all that poison. Ja huuhdo kaikki tuo myrkky. Has poisoned everything. Joka on myrkyttänyt kaiken. Even my marriage has been poisoned. Jopa avioliittoni on myrkyttynyt. Even my family has been poisoned. Jopa perheeni on myrkyttynyt. Lord, drain the poison. Herra, huuhdo myrkky. And fill me with your medicine. Ja täytä minut lääkkeelläsi. Save me now. Pelasta minut nyt. If you want Jesus to pull the plug in your life. Jos haluat, että Jeesus vetää tulpan elämästäsi irti. And you want me to pray for you. Ja haluat, että rukoilen puolestasi. Then just lift your hand. Let Jesus see your hand. Nosta kätesi ylös ja anna Jeesus näkee kätesi. That I can see it. Just wave your hand. Ja että minäkin voin nähdä se, heiluta oikein kättäsi. Thank you. Kiitos. Thank you. Kiitos. Thank you. Thank you. Thank you. Praise God. Ylistys Herralle. It will happen now. Se tapahtuu nyt. I'm sure that Jesus is waiting here in front. Olen varma, että Jeesus odottaa tässä edessä. To receive you. Ottaakseen sinut vastaan. And he has said, he who comes to me, I will under no circumstances refuse. Ja hän sanoo, en hylkää häntä, joka tulee minun tyköni. I'm asking everybody to stand, please. Pyydän, että kaikki nousette seisomaan. And then everyone who lifted their hands. Ja kaikki, jotka nostitte kätenne. Please come forward now. Tulkaa juuri nyt esille tänne lavan etuosaan. I would like to see you here and pray for you. Haluan nähdä teidät täällä ja rukoilla puolestanne. Please come. Olkaa hyvä, tulkaa nyt. Come. Tulkaa. God bless you. Jumala siunatkoon. Can we have a nice song? Jumala siunatkoon teitä. A welcome song. An altar song. Koshala parja talala vasia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Come to Jesus. Tule Jeesukselle. Let's give them a hand as they're coming. Annetaan heille oikein taputukset, kun he tulee. Come on, come on. You're most welcome. Te olette mitä tervetulleimpia. Olette tervetulleita. You're most welcome. Olette tervetulleita. Just come. Just tule, tule vaan, tule. If you want Jesus to pull the plug. Jos haluat, että Jeesus vetää tulppasi irti. Even if you didn't lift your hand. Vaikka et edes nostanut kättäsi. Have the courage of your conviction. Anna tuo vakaumuksesi rohkeus. Come forward, please. Ottaa otteen ja tule esille. I'd like to look into your face. Haluaisin katsoa kasvojasi. I'd like to pray with you. Ja rukoilla kanssasi. And Jesus is your savior as of today. Ja Jeesuksesta tulee pelastajasi tästä päivästä eteenpäin. Keep coming while the singers are singing. Tulkaa vaan samalla kun laulajat laulavat. Tule, Jeesus rakastaa sinua. Nobody loves you, Jesus loves you. Jos ei kukaan sinua rakasta, Jeesus rakastaa. Don't run away from him. Älä juokse poispäin hänestä. He's the only one who can save you. Hän on ainoa, joka voi pelastaa sinua. I want to give you one more opportunity. Vielä yksi mahdollisuus annan teille. Please come. Tule. If you feel shy, jos koet olosi ujoksi, you don't want to come forward, et halua tulla esille alone, yksin, ask your neighbor to walk with you. Pyydä naapuriasi tulemaan siinä sinun kanssasi, mutta tule. Your neighbor will respond. Siinä vieressä oleva vastaa sinulle kyllä. Hän kyllä taluttaa yhdessä sinut tänne. Just come. Tule. Just come. Tule vaan.
may still come even as I speak. Voitte tulla vielä, vaikka tässä puhun. Please come. Tule. Please come. Join these dear people here. Tule näiden rakkaiden ihmisten joukkoon. And do you people here in front. Ja te, jotka olette täällä etuosassa. I want to say to you. Haluan sanoa teille. The decision you make today is the most important decision in your whole life. Päätös, jonka teet tänään, on koko elämäsi tärkein päätös. Because this decision determines your eternal destiny. Sillä tämä päätös määrittää ikuisen kohtalosi. Today you will be safe. Tänä päivänä pelastut. That means as of today you will be on your way to heaven. Tarkoittaa, että tästä päivästä lähtien olet matkalla taivaaseen. You will not be lost. Et ole kadotettu. You will be safe. Olet pelastettu. The difference between hell and heaven. Se on tuo ero helvetin ja taivaan välillä. Now look at me, please. Nyt katsokaa minuun päin. What must we do to be saved? Mitä meidän täytyy tehdä pelastuaksemme? The Bible says. Raamattu sanoo. Whosoever calls upon the name of the Lord shall be saved. Kuka ikinä avuksi huutaa Herran nimeä, hän pelastuu. Whosoever. Kuka ikinä. When I read in the Bible the word whosoever. Kun luen Raamatusta sanan kuka ikinä. I read my own name because I'm one whosoever. Laitan siihen oman nimeni, koska minä olen yksi näistä kuka ikinä. And you are one whosoever. Ja sinäkin olet yksi näistä kuka ikinä. If we now call together on the name of the Lord Jesus according to the word of God. Jos nyt yhdessä huudamme avuksi Herra Jeesuksen nimeä Raamatun mukaan. God says. Jumala sanoo, you will be safe. Sinä tulet pelastumaan. And God is not a man that he should lie. Eikä Jumala ole mies, ihminen, että hän valehtelisi. He pulled the plug. Hän veti irti sen korkin. All the filth is going to empty. Ja kaikki tuo saastaisuus tyhjenee elämäsi pohjalta. And the blessings replace all darkness. Ja Jumalan siunaukset täyttävät kaiken pimeyden tilalle. And all evil. Ja kaikki paha. Okay, now we are going to pray. Nyt rukoilemme. It is my greatest honor. Tämä on suurin kunniani. To lead you in the prayer of salvation. Johtaa sinut pelastusrukoukseen. I would like to ask you now to close your eyes and if you can manage to lift your hands to heaven. Ja pyydän, että nyt suljette silmänne, jos pystyt, niin nostamaan kätenne kohti taivasta. We are now going to pray. Me rukoilemme nyt. And I'm asking you to repeat my prayer in Finnish. Ja pyydän, että tulkin jälkeen sanotte suomen kielellä ääneen rukouksen. Loud and clear. Ihan kirkkaasti ja selkeästi ääneen. And I'm asking everybody to repeat this prayer together with them in support of them here in front. Ja pyydän kaikkia teitä muitakin näitä edessä olevia tukeaksemme sanomaan ääneen tulkin perässä tämän rukouksen. Say, dear Lord Jesus Christ. Sanokaa, rakas Herra Jeesus Kristus. Rakas Herra Jeesus Kristus. I have heard your call. Olen kuullut kutsusi. Olen kuullut kutsusi. I confess my sins to you. Tunnustan syntini sinulle. Tunnustan syntini sinulle. I now ask you. Nyt pyydän sinua. Nyt pyydän sinua. Pull the plug in my life. Vedä tulppa irti elämästäni. Vedä tulppa irti elämästäni. Let all evil be drained out. Anna kaiken pahan huuhtoutua ulos. Anna kaiken pahan huuhtoutua ulos. And fill me with the waters of life. Ja täytä minut elämän vesillä. Ja täytä minut elämän vesillä. Come into my heart, Lord Jesus. Tule minun sydämeeni, Herra Jeesus. Tule minun sydämeeni, Herra Jeesus. And save me now. Ja pelasta minut nyt. Ja pelasta minut nyt. I put my trust alone in you. Laitan kaiken luottamukseni sinuun. Laitan kaiken luottamukseni sinuun. Jesus Christ. Jeesus Kristus. Jeesus Kristus. Son of God. Jumalan poika. Jumalan poika. You are my savior. Olet pelastajani. Olet pelastajani. I believe it. Uskon sen. Uskon
I receive it. Otan vastaan sen. Otan vastaan sen. In the name of Jesus, amen. Jeesuksen nimessä, amen. Jeesuksen nimessä, amen. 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 Keep your hands up. I want to bless you. Pitäkää vielä käsienne ylhäällä. Haluan siunata teitä. I want to bless you, Lord. I want to thank you for this. Herra, mä kiitän näistä kallisarvoisista ihmisistä. That have just had their reception by you. Jotka juuri nyt ovat saaneet vastaanoton sinulta. Your arms embrace every single individual. Jokaista yksilöä sinun käsivartesi syleilevät nyt. I thank you for it. Kiitän sinua siitä. And Lord, I thank you. Ja Herra, kiitän sinua. That all poison has been removed. Että kaikki myrkky on poistettu. All chains are broken in the name of Jesus. Ja kaikki kahleet ovat murretut Jeesuksen nimessä. All evil habits are broken in the name of Jesus. Kaikki pahat tavat ovat murretut Jeesuksen nimessä. Be set free from drugs. Ole vapaa huumeista. Be set free from alcohol. Ole vapautettu alkoholista. In the name of Jesus, I bless you. Jeesuksen nimessä siunaan sinut. I bless you, I bless you, I bless you. Siunaan, siunaan, siunaan. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. And everybody shouts amen. Ja kaikki huutavat amen. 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 God bless you. Jumala siunatkoon. Welcome in the family of God. Tervetuloa Jumalan perheväkeen. If you like it or not, but you now have a German blood brother. Tykkäät siitä tai et, mutta nyt sinulla on saksalainen veriveli. We are washed in the blood of Jesus. Meidät on pesty Jeesuksen veressä. Hallelujah. Hallelujah. And I thank you, I thank God for you, for all of you. Kiitän Jumalaa kaikista teistä.